Kerro vaan milloin. No niin, tervetuloa kanavalle. Me saatiin tänään meidän Oulun keikalla ihan huikea määrä postia. Ihan niinku kädestä käteen periaatteella, niin siinä ei ollut yhtään tätä itellaa välikätenä. Niin tota... Eli nykyistä postia. Nykyistä postia. Eli avataan posti. Mä otan tästä heti ensimmäisen. Huikee. Tomppa oli saanut tää ja mä ajattelin, että tää on piirustus, mutta tää oli myös kirjekuori. Eli yhdistetty. Pitää varovasti avata, ettei käy mitään. Siis MC-logo. Silloin kun Mädärin logoa mietittiin, niin Juho sanoi, että pitäisi olla sellainen, minkä olisi helppo piirtää. Ja tässä se nyt on. En tiedä, onko helppo piirtää, mutta ainakin hieno logo. Olette osannut piirtää. Elikäs, otetaan tosta. Tuosta noin. Tää on itse asiassa tämmönen vaalean sininen kirja. Onko se tähän pakettiin? Ei. Ei, tää oli ihan erillinen. Kun tässä ajassa tuossa sä voit esitellä näitä, niin mä luen vähän. Okei, mä lähden siitä, että täällä on tarroja. Täällä on tekstejä. Tarrat on aina jees. Ja täällä on, täällä on Tom ja Jerry, täällä lukee Pakenin Las Vegasiin. Olkaa hyvä ja siivotkaa. Helmet tarra! Helmet tarra! Täällä vartioin minä ja lähdin maailmalle. Hei, tässä on 4 tekstiä. Niin, nämä kaikki niin voi olla yksi meistä, eli Pakenin Las Vegasiin, kuka se olisi? Jesse. Täällä vartioin minä, kuka se olisi? Se on Juho. Mä tiedän sen, olkaa hyvä ja siivotkaa, kuka se olisi. Otto. Okei, se on minä ja... Joo, ja sitten lähdin maailmalle, se on Tomppa. Tomppa on myös tää K10. Ja tässähän on myös Tom! Tom ja Jerry! Huikeeta. Arvatkaa kuin paljon mä oon elässäni kuulutaan Tom ja Jerry läppää, että sellaista. Ja sitten on tällaiset vielä lisää tarroja takana, ihan huikeeta. Täällä on digimoneja, nää on niitä se minulla on hauskaa, minä putoan. Joo, sit näytät kuinka muita. Jesse, kumpi on parempi, Digimon vai Pokemon? Ihan helppo kysymys. Pokemon. Sitten on... Täällä on jotain hologrammeja. Onko nää plekkuja? Mitä nää on? Hologrammiplekut, autoja. Nää on tarroja. Hologrammiautotarroja. Nää liikkuu. Kato. Mut siis hei. Tää kirje. Hologrammiautotarroja. Tässä on vastauskuori. Tää kirje on Lauralta Vaasasta. Ja täällä on hei. Kato. Oletko sä tullut Vaasasta meitä kattoon Ouluun? Sairasta. Oi, siellä on vielä kirje. Täältä se löytyy. Luepa. Moikka tyypit! Nyt lähtee fanipostineitsyys. Kumpitelette käsissänne mun ensimmäistä fanikirjettä ikinä. Minä haluaisin vain kiittää teitä mahtavasta hyvän mielen musiikista, hauskoista V-log-pätkistä ja keikasta, jota sain Oulussa vihdoinkin todistaa ja vieläpä akustisesti. Akustinen musiikki vie kyllä mun mieleen ja sydämen mennessään. Loistava tapa juhlistaa 21V syntymäpäivää vähän etuajassa. Sä hän päästä baarikeikoillekin. Niin. Okei. Mä nyt vähän rullaan tätä. Joo, rullaan vaan. Hyvää syntymäpäivää Laura. Niin, etukäteen hyvää. Eikö tää varmaan tulee jälkeen? Joo. En tiedä. Piirustus, jonka piirsin yön pikkutunteita. Mä näytän kohta tän piirustuksen. Mulla niinku oikeesti tuli kylmät väreet, kun mä näin tän. Mä muistan sen. Nyt mä tajusin, kuka sä olet. Vitsi, sä tulit sieltä asti. Kui hienoa. Kyllä. Syysloma, jees. Hatun nosto. Näytä mulle ottaisit sitä piirustusta. Joo, mä näytän, että tää on ihan niinku mind blowing tää piirustus. Laura, totta kai halutessaan voi seurata. Me mennään seuraa sua Twitteriä ja IG. Kyllä. Sitä odotellessa. Mut sitten tää niinku tää piirustus. Niin. Oho! Mitä täällä tapahtuu? Tätä on siis ihan niinku turha ruvetaan edes niinku. Tai siis tästä tulee niinku puolen tunnin video. Kato, ei Tomppa itse asiassa näe tätä. Siis mä voin selostaa. Tässä piirustuksessa on Madcraft-logo ensinnäkin hienosti. Mädäri lippis. Sitten on tyrni mehua, joka kaatuu Marsun päälle. Jesse kaataa. Sit tässä on niinku meidät. Tässä on siis... Okei, ei saa kirjoilla. Tässä on meidät siis hemmetti Turtlesseina. Meidät niinku tällaisina tyyppeinä. Meidät soittajina. Ihan siis... Tässä on, kuunnelkaa, Juho Nardo. Juholla on miekat. Hei, nyt se tulee, koska me on mietitty sitä itse monta kertaa, että kuka olisi kukakin, niin nyt se tulee. Eli, viimeksi Lontoossa. Joo. Ota, tää on vähän mutkia. Eli Juho Nardo, miekat ja sininen toi.
Tomatella. Oi! Tomatella! No, Tompalla on keppi. Hyvä. Me mietittiin, että Jesse olisi Donatella, kun Jessellä on niinku... Tai se on niinku sellainen keppimies, mutta siis Tomppa on nyt Tomatella. Sitten Mäläskangelo. Oi! Jessellä on nunchakut. Tossa. Ihan sairaan hyvä. Ja Otto El. Yeah. Ihan siis jäätävä. Sitten täällä on alhaalla Juho kameran kanssa, kuten nytkin. Yeah. Sininen lippis päässä Tom syö Dallas pitko. Yeah. Mahdollisesti Dallas, kyllä tää on tossa keltaista. Voi ostaa yhden Dallas pitkon tänne hautaan. Joo, joutuu ees pysähdyksenä ostamaan Dallas pitko. Joo. Toivottavasti on alessa. Sitten täällä on Otto, joka pusertaa himoisoa vaahtokarkkia. Katso tuota hattua! Pesos hattu piirretty. Tässä on seurannut tarkkaan. Kyllä. Ja sit se sanoo, Otto sanoo Team Madcraft. Tomppa sanoo, tää on aika chunkia Dallas, kyllä. Juho sanoo, miksi Juho aina kuvaa? Velog, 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 posti, velog, velog, velog. Juho kuvaa siksi, että se on aina meistä, joka osaa oikeesti kuvata. Kyllä. Otto. Sen takia nämä videot näyttää niin hyviltä kuin ne näyttää. Niin. Ja tässä on Otto, punainen rasti päällä, Pesonen. Käy. Ja meikä kaataa. Ja tota Jesse, joka kaataa siis Tompan vahvistimelle tyrnimehua. Sairaan isosta pullasta. Ja sit tässä on vielä tää niinku live-kuvajuttu, joka on niinku ihan jäätävä. Mulla on tommonen joku kongi tuolla rumpujen takana. Tai joku satelliitti tommonen. Ja salamia tulee, siis ei makkaraa vaan noita salamoita. Ja tota, Juho soittaa pinkkiä kitaraa. No niin Juho, se ratkes. Hommat pinkin kitara. Totta. Jessellä on oranssi reverse. No se on reverse, mutta opettelet soittaa leftinä, niin kyllä se siitä. Ja Tompalla ei edes oo kitaraa. Se heiluu mikkiständi kädessä tuolla. Kyllä. Siis, no okei, tulihan tää nyt käytyy aika hyvin, mutta siis ihan huikee piirustus. Meillä on täällä vielä paljon lisää. All right. Aivan sairaan hieno. Jatketaan. Mä laitan tänne. Otetaan uusi tää. Joo, otetaan uusi. Tää on kai joku loppu. Sanota. Joo. All right. Eli tässä oli niinku, tässä oli vasta ensimmäinen meidän posteista. Lauralta tullut ihan huikee Vaasa-setti. Tota niin. Jatketaan postin avaamista seuraavassa. Meillä on vielä ihan sikana kaikkea jäljellä.